No niin, tervetuloa taas tänne 3D-mallinnuksen pariin ja Design Sparkiin. Nyt tällä kertaa käsitellään läpi piirtotyökaluja ja ne löytyy täältä alueelta. No, mikä ensimmäinen peruspiirtotyökalu, mikä käydään läpi, on suoran piirtäminen. Ja suorat piirretään tällä työkalulla. Line lukee siinä. Tapahtuu sillä lailla, että klikataan haluttua aloituspistettä noin, ja siitä vedetään vaan hiirellä sopiva suora, mikä halutaan piirtää. Ja klikataan, sitten kun on sopiva löytynyt kohta, mihinkä halutaan, niin klikataan hiirellä uudestaan. Ohjelma jatkaa automaattisesti tätä piirtämistä niin kauan, kunnes ollaan saatu johonkin kohtaan liitettyä se, esimerkiksi näin. Tai toinen vaihtoehto, kun painetaan ESC-näppäimistöstä. Neliöiden tapauksessa, mikä on, niin sille löytyy kokonaan omat työkalut, kuten tämä. Löytyy täältä kohdalta. Ja tapahtuu sille, että kun klikataan jotain haluttua kohtaa, mistä halutaan piirtää, niin kulmasta kulmaan saadaan piirrettyä neliöitä. Noin. Toinen työkalu löytyy täältä neliöiden piirtämiseen. Saadaan ensin määriteltyä haluttu neliön leveys, ja kun klikataan, niin saadaan sen jälkeen se lukittuu se leveys ja saadaan sitten se toinen suunta määritelty, että kuinka pitkä halutaan tai niin. Ja kun klikataan, niin se lopullinen valinta on. Tästä kohdalta löytyy ellipsityökalu ja tapahtuu sillä lailla, että kun klikataan haluttu aloituspiste, niin se piirtää halkasijaltaan oleva ensin. Eli noin, ja kun klikataan toisen kerran, niin se lukittuu ja sitten päästään määrittelemään, että kuinka leveä se ellipsi on. Ja kun klikataan noin, niin nyt se sitten lukittuu. Ympyrät saadaan piirrettyä tästä työkalusta, Circle, ja kun valitaan se käyttöön, niin klikataan vain työpöydällä haluttua kohtaa, mikä on se ympyrän keskipiste, ja piirretään se ympyrä. Näin. Saadaan lukittua valinta painamalla hiiren näppäintä. Noin. Siinä on ympyrä. Ympyrä saadaan myös piirrettyä tästä. Kolmipisteympyrä. Eli jossa ensin valitaan lähtöpiste, missä on ympyrä yksi reuna. Sitten kun saadaan se päätettyä, noin, niin sitten toinen piste. Ja sitten määritellään, että kuinka, esimerkiksi halutaan 3 pisteen maksimaalisen iso ympyrä, niin se saadaan tästä. Noin. Tästä piirretään monikulmioita. Tapahtuu silleen, että klikataan haluttu aloituskohta, noin, jonka jälkeen voidaan piirtää. Tässä on nyt valittu 6-kulmioinen monikulmio. Ja sitä pystyy muuttaa sitä kulmien tai sivujen määrää painamalla tabulatuuri-näppäintä niin, että päästään tuonne Sides-kohtaan, mikä muuttuu siniseksi silloin, kun se on valittu. Jos siihen laitetaan 3 vaikka ja painetaan tappia uudestaan, niin silloin saadaan piirrettyä kolmio. Jos halutaan piirtää 12-sivuinen monikulmio, niin kirjoitetaan siihen 12 taas tabulatuurilla, niin saadaan lukittua se. Sitten kun se valmis kuvio on saatu, niin hiirellä klikataan noin, niin se lukittuu siihen. Täältä löytyy sitten kaarien piirtämistä, tangenttiarkki. Käytetään yleensä kaarien kanssa, eli saadaan kaaren pinnasta lähtemään jonkin sortin uusi kaari. Ja sitten löytyy täältä tämmönen kolmipistekaari, eli valitaan tuosta alkupiste ja loppupiste, ja sitten niiden väliin pystyy piirtämään kaaren tällä työkalulla halutun koon. Noin, ja taas hiiren klikkauksella lukitetaan se lopulliseen kohtaan. Sitten tästä Sweep-arkista saadaan tehtyä myös kaaria, löytyy tuolta, ja otetaan alkupiste, johon tulee se keskipiste sille kaarelle. Tulee tommonen katkoviiva, mikä kuvaa sitten, että mille alueelle se kaari voisi tulla. Kun halutaan, että kaari on vaikka 30 milliä, noin, niin klikataan siitä hiirellä, jolloin määrittyy se alkupiste. Noin.
Nyt me sitä alkupisteestä niin voidaan hiirellä pyörittää sen sätteen mukaan halutun kokoinen kaari. Kumpaan suuntaan tahansa hiirellä viemällä. Noin. Sitten viimeinen kaarityökalu on spline. Eli sen avulla pystyy jotain ennalta määriteltyä reittiä pitkin viemään kaaren, joka automaattisesti muuttuu sitten, laskee itsensä. Eli tapahtuu sillä, kun klikataan alkupiste, niin sitten sen jälkeen vaan klikataan pisteitä, joiden kautta se kaari halutaan alas kulkeva. Noin. Voi olla niin pistettä kuin vaan mieli tekee. Jos halutaan päättää se, niin voidaan painaa ESC-näppäintä, mutta voidaan myös viedä kiinni tähän ensimmäiseen pisteeseen ja klikata siitä, jolloin se lukittuu se kaari. Tästä työkalusta saa painettua pisteitä, eli kun klikkaa siitä ja klikkaa pistettä tuossa työpöydällä, niin se piirtää siihen kohdalle pisteen. Ja sitten on täällä pyöristystyökalu. Tämä on yleensä tärkeä piirustuksessa, eli saan pyöristettyä kulmia. Meillä on täällä näitä neliöitä, ja jos me halutaan esim. Tähän pyöreät kulmat, niin klikataan tästä yhtä suoraan, ja sitten seuraavaa suoraan, minkä kanssa halutaan tehdä pyöreä kulma. Noin. Sama homma tästä, noin, ja noin. Sitten mikä on, niin on suurennus- ja pienennystyökalu. Eli saadaan suurennettua tai pienennettyä kuvioita. Tapahtuu sillä lailla, että voidaan tuosta valita vaikka tuo, noin. Ja sitten saadaan vaan pienennettyä tai suurennettua sitä sen mukaan, mikä on tarve. Se piirtää se automaattisesti. Sitten päästään vielä tärkeisiin, eli tämä trim away. Tämä on tosi tärkeä siinä mielessä, että jos meillä on semmoisia kuvioita, jotka leikkaavat toisiaan, ja me halutaan osa niistä karsia pois, niistä viivoista, niin silloin valitaan tämä trim away, ja se karsii aina pois suoria, joita ei haluta käyttää. Niin tapahtuu vain, että klikataan sitä suoraa, tai viivaa, joka halutaan pois. Ja se poistaa aina sen lähimpään katkeamiskohtaan. Noin. Toimii hyvin yksinkertaisesti. Noin. Ja siinä oli yleisimmät piirtotyökalut, mitä käytetään Design Sparkissa. Ja näillä piirtotyökaluilla pääsee jo hyvää alkuun, että omien suunnitelmien tekemisessä. Kiitos.